No niin, Ville, viimeinen koettelemus. Kyllä. Tsemppiä. Kyllä, aluja. Singing chicken. Homma lähtee. Ville! Ville! Sä vedät vielä toiseen suuntaan, anna tulla! Anna mennä! Laulaa, laulaa! Laulaa, laulaa! Hyväksytty. Suoritus hyväksytty. Ankaria poikia. Se oli aika pitkät. 200 metriä. Joo. Ei mikään kilpajuoksu. On täällä nyt joku. Muutama. Jokunen osuma täällä. Kyllä se yksi kohta, niin senkin jenki varmaan sai kaikki ammuttua mua. No leuas. Mä laulan tässä vähän aikaa. Sitten kun alkoi tulla niettiä, niin mä sekoisin laskuit ja enkä kuulu enää mikään kohta. Asuitte. Varmaan kaikki asut. Joku osi kyllä tähän näin. Tuu kalleuksia. Mikä huonekin se on jo sanottu. Joo, se lähtee vedellä. Hienoa oli, kiitos. Kiitoksia.